Täällä mennään hienossa metsämaisemissa kuunnellessa iskelemää. Kyllä, elikkä. Mä en tiedä, onkohan musta vanha vai mikä, mutta mulla tämä muisti on vähän aikaa reiskailevaa. Mä en muista, mikä mä een, kunnes mä nyt 1-2 kasvajusin, mikäköhän mä keinkin. Mulla oli se insa jo eilen. Ja sen jälkeen mä tulin suoraan kotiin. Ja sit mä en käynyt sen jälkeen yhtään mikään, että olin vaan himassa siivoamassa kokiani pääsääkisesti. Tai no, okei, iskyn koneella ja mukava siivasin kokiani. Joo, elikkä insi on käyty läpi, kortti on taskussa ja nyt vielä pitää saada se pyörä. Varmaankin tässä syksyllä hommaa sen, koska se on silloin halvempi. Halvempi silloin on se ajaa tai hommata se pyörä. Mä kielin, nyt mun ajatukset vähän katkeilee, kun mä ajan autoa, mä keskityn tähän ajamiseen enemmän kuin videon tekemiseen. Hei, mä en oo kokona. Jippia, jei. Vanhaa kavaraa lauantaina 24.5. Täällä seurakunta, täällä Uudenkylän, onko se joku kyläyhdistyksen tämmönen pikapaikka. Mutta. Sanokaas, te katsojat, rakkaat. Mä en tiedä, mitä mä sen kuvasin, mutta onko mikään ideaa ja järkeä. Mä alkaisin päivittäin tekemään semmoisen parin minuutin koosteen mun päivästäni. Esimerkiksi kun mä ajan kotiin päin töissä tai mä menen töihin tai jotain muuta. Ja tietenkin jos mä käyn jossain meetissä tai jossain, niin tietenkin semmoisen pienen videopätkän. Mun vuoden verran, joka päivä yksi video. Joka täällä Samsungilla kuvaa ja uppaa suoraan käskä, niin kun mä oon nyt käynyt viimeiset 4 videoa vai 5 videoa. Kai sitten mä käyn sille järjestelmäkameralla ja sit vähän voin editoida. Ja voinhan mä käyn Samsungin myös sillä koneelle ja editoida, mutta helppo ja nopea tapa on tietenkin sillä suoraan YouTube-puhelimesta. Ideoita kehiin, mistä mä voisin kuvata, mistä haluisitte. Mutta tietenkin muistutaan, että päätösvalta on minun. Ehkä älkää odottako, että mä kuvaan sitä, mikä te haluatte. Tai vois aloittaa vaikka kuukauden koeajalla, että onnistuuko sekään joka päivä video. Koska hän alkaa sellaista uutta inspiraatiota löytymään tähän videokuvaukseen. Kävin nyt tuossa kaupassa ja siitä voisi olla erikseen joku ruokakassivideo, tai joku ruokakauppakassivideo, mikä helvetti sinne onkaan. Sikä nyt tullut vähän aikaa. Ja mä oon sanonut, että siellä ei ole mikään terveelliskä, mutta siellä on jotain erittäin hyvää. Sitten voisi tehdä vaikka ruokavideonkin tänään. Eli 3 päivän videot periaatteessa haluaisin. Eli tänä olisi tämä video, huomenna olisi toi ja ylihuomenna olisi ruokavinkkivideo. Mutta mä meinaan, että vasta 3.7. Tiedätkö joku mikä päivä silloin on? 3.7. Mä olisin silloin aloittaa mun videoprojektin, eli 1 video per päivä. Ja aloittaa kuukauden koeajalla sen. Jos se näkää menevän hyvin ja mallikkaasti katsoja on, niin voisin jatkaa sitä taas kuukaudella. Ja kyllä 3. päivä ja menty kuukausi eteenpäin. Mutta ellei käskenyt kuin saakanan pitkää video ja tylsistyttävää. Mä oon muuten pahoin, niin mä kiroilen oikeesti aika paljon nykyisin. Mutta mun työ on aika stressaavaa. Se tekee vähän kiroilettavaksi. Mut kylläpäs täällä on ruuhka täällä säyhteenkielä. Toisin sanoen, ihan oikeesti täällä on ruuhkaa. Taas menee yksi aukulee. Hoho. Terve.
saavumme 50 alueelle ja nopeutta on 60. Ja miksi se maisema jatkuu? Kie on vain muuttunut hiekka kieksi tässä välissä. Ja kohta näkyy Lammas saari nimeltään. Se on just tuo metsä pöyhkele tuossa. Mutta mä saavun tänne kotipihalle, niin näemme, kuulemme ja palaamme. Moikka!